more stuff. Some podcasts. You have to go. Nike Multiplier. Käsittääkseni uusi. Nike sukkavalikoima. Tai merkki, eli ehkä vähän tämmöistä pulkimpaa kamaa. Varmaan vähän tämmöistä välimallia. Juoksuja. Juoksemisen niin lifestyle käytön suhteen, ainakin näin itse olettaisin. Joo. Jukka. Pituutta. Harmaa ja voltti. Pistää jalkaa yksi molempia. Miten? Toimii. Laitat sitä voltista. Liikkeelle. Selkeästi paljon vähemmän puristuttuja grippiä kuin noissa Rising Sukissa. Ihan miellyttävä. Miellyttävä tuntuma. Tuntuma, että periaatteessa voit varmaan vähän juostakin tai liikkua tai kuntoilla ja menee ihan huoletta. Et voi olla, että kun ei ole hirveästi puristusta, niin voi vähän muljutakin sitten tietyssä käytössä. Anteeksi. Joo, enemmän astu tämmöiseen urheiluisen lifestyle-käyttöön ja katsotaan, miten se lähti sinne sitten toimimaan sen suhteen. Mut joo, mä lähden kokeilemaan tätä ja palaan arvion merkeissä sitten, miten se toimii ja mihin käyttää. Kiitos ja hei.